Mä haluan sanoa teille, se on valtava asia, se risti vaan meidän kunnia. Ja mikä tapahtui siihen aikaan, vaikka Herramme Jeesus kärsi ristin kuolemaa, ristille hän joutui myös saa pilka. Mutta toiset pilkavat sanovat hänelle, tavallaan me haluamme uskoa sinut, mutta jos Pääsit alas ja me haluamme uskontoa, me haluamme, sinä olet kuningas, mutta me emme haluamme e, risti. Mutta Jeesus pitäisi pelastaa meitä ristin kautta. Sama kuin palumies menee ja pelastaa ihmisiä, hän uhrautuu. Ja hän uhraa itsensä pelastamaan meitä. Ei voi mennä pois. Ja näemme sitä e, Markuksen e, evankeliumissa. Ja se on 15. Joo. Ja 30. Pelasta nyt itsesi tuli alas ristiltä, oli pappit ja yhtivät hekin pilkan ja yhdessä lain opettajan kansa he puhuivat keskenään. Muita hän kyllä on autanut, mutta itseään hän ei pysy autamaan. Tulka nyt ristiltä alas, Messias, Israelin kuningas, kun se näemme, me uskomme hänen. Ja myös niitä, joka oli ristin välillä, he sanovat ja pilkavat, mutta oli yksikään ei pilka, pilkanut. Tästä he haluavat Jeesus kuningas ilman risti. Ja nykypäivänä on paljon myös uskovat Jeesus ei kuollut ristille. Mutta Jeesus kuollut ristille, halleluja, ja hän kärsi kuolemaan. Ja kaikista siinä aikaa hän oli ristille. Hän on pelastaja, pelastanut rosvo. Ajattelkaa, rosvo on pelastanut. Rosvo ei tarvitse suuri usko, vaan suuri pelastaja. Halleluja. Ja tänään päivänä sinä pitäisi sanoa itsellesi, kiitos Jeesus, sinä olet suuri pelastaja. En mä tarvitse suuri usko, vaan suuri pelastaja. Sano. Halleluja. Ja se ei mitä mikä mielenkiintoista, ajattelee Rosvo, ei hänellä mitään, eh, tavallaan, mitään tulivaisuutta, hän on tappanut ihmisiä ja oli ryöväri. Ja kaikista oli, Jumala on armollinen. Ja, hän, ja se on Luuka 23. Ja